Well, when she wrapped her love in all... Ei se on puhut vaan, osa sen hyvä mies puhua. No niin, nyt ollaan täällä Kemppaisen Oton luona. Katellaan neulakaiverrusta. Otto on aikamoinen mestari jo puukkojen teossa. Keväällä tei Otosta semmoisen haastattelupätkän toiselle taholle. Niin tuota, mä liitän sen tähän loppuun, niin sit saatte Otosta semmoisen yleiskuvauksen. Mutta nyt tän videon aihe on tää skrimsaus. Ole hyvä ja kerro, mitä se tarkoittaa. No niin, kiitos. Elikkä tää skrimsaa, eli neulakaiverus, on niin tota, muinaisten valaanpyytäjien kehittämä tekniikka. Eli tästä perusidea on, että on tällainen niin neula, jolla tota, tökitään tohon sarveen tai luuhun niin pieniä kuoppia. Ja sitten siihen voidaan myös tehdä tällaisia niin viiltoja skalpellilla. Ja tota, sitten sen päälle niin laitetaan akryylimaali. Eli siitä tulee sitten kontrastiero, tumma ja vaalea. Ennen kuin tätä lähdetään kaivertamaan, niin voidaan paperiliina kastella ja laittaa 10 minuutiksi siihen päälle, niin että se sarven pinta kerkee vähän pehmetä. Sitten kun mä alan tehdä tätä karvotusta tänne, niin mä teen ensin tänne näiden ääriviivojen sisälle, mitkä tässä aluksi teen. Ja sitten kun ne on halutunlaiset, niin niitä karvoja pystyy viemään tän ääriviivan ulkopuolelle. Mä koitan aina vähän, kun tekee tota karvotusta, niin muuttaa aavistuksesta skalpelli. Tää etujalkaa mä koitan saada vähän vähemmän kontrastia, että teen paljon matalampaa viiltoa. Tänne kun jää nämä varjostukset, niin tässä on niin ajateltu, että aurinko vähän niin tulisi tästä ja se osuu suoraan tuohon lapaan. Täällä jää tänne etujalan väliin tuollainen pieni kolmio, mistä tota valo paistaa läpi. Ja tässä kun tää on näin pieni ja tuolla on kumminkin sitten pistettä, niin se hukkuu tähän sekasortoon, että nyt tällaisessa tilanteessa tääkin kuva on niin pieni, niin se tota, hukkuminen voidaan estää sillä, että niin kuin korostetaan sitä mustaa tässä jalassa, mikä on koukussa, että tehdään siitä vähän niin kuin yliampuvan tumma sitten. Tuokin yksityiskohta sitten näkyy paremmin siellä. Tässä värin lisäyksessä kannattaa sit muistaa se, että kun täällä on tehty eri suuntaan näitä viivoja, niin jotta se väri menisi sinne viivan pohjalle, niin kannattaa tehdä se värin lisääminen niinku useassa suunnassa tälleen näin. Että se varmasti löytää perille oikein sen osoitteeseen. Vähän voi tälleen hallita. Tässä mulla on tällainen 2000 grittinen keraaminen hiomakivi. Ja nyt olisi sitten vähän tarkoitus tätä skrimmausneulaa terotella. Tää aika äkkiä, tää on niin pehmeitä terästä, niin tuo ihan paras kärki tästä lähtee, niin sitä joutuu sitten aika ajoin terottamaan. Tässä on tärkeää koittaa pitää se kulma mahdollisimman samana. Nyt mä oon mitottanut sen silleen, että se osuu tähän tota, kahvan reunaan ja sitä pyörittämällä sitten pidetään se kulma samana. Sitten jos nyt tulee vähän kierrettä, niin sitä voidaan poistaa tällaisella. Sitten tällä terotusgeometriallahan on suuri merkitys, että jos se on tosi jyrkkä se neulan pää, niin se tekee semmoisen aika leveen kuopa. Mutta jos se vedetään ihan niin kuin tosi pieneksi kulmaksi, niin sitten se uppoo niin paljon syvemmälle ja siitä tulee semmoinen paljon pienempi piste sitten. Syvän viillon, niin silloin se tota, ottaa tosi tummaksi vielä, jos tekee niin kuin tässä suunnassa ja sitten vetää päältä vähän niin kuin näin, silleen, että nyt tulee semmoinen V-ura, niin se tummuu tosi radikaalisti sitten. Pohjatyönä tälle tota, upotukselle se, että tota, tää on ensin hiottu tota, 800 grittisellä paperilla koko sarvi ja sen jälkeen mä oon sitten 4-0 teräsvillaan asti pyyhkinyt sen, että se olisi mahdollisimman puhas tää pinta. Sen jälkeen sitten tää sarviosuus tässä niin voidaan
kiillottaa siihen. Käy esimerkiksi, niitä on aluoksidin vahoja ja sitten rättilaikalla. Ja silloin kun se saadaan kiiltäväksi, siinä ei ole mitään pintaa, mihin se maali tarttuisi. Ja nyt kun me lähdetään tökkimään näitä reikiä tänne, tai kuoppia, niin sitten se väri ei ota tänne minnekään muualle, vaan se lähtee helposti pois tuosta. Kuten tuossa nyt ollaan nähty, että lisätty väriä ja selkeä kosteen liinan pyyhitty, niin se väri ei ota muualle kuin sinne, mihin on tehty se karhea alue. Tässä voitaisiin käyttää sitten useampaa eri väriä, mutta mä henkilökohtaisesti tykkään, että kun itse veitsen värimaailma on hyvin maanläheinen, niin käytetään vaan niinku mustaa väriä, että silloin se valkee sitten kontrastina. Mutta jos käytetään useita väriä, niin niiden laitossa käytetään sitten sellaista periaatetta, että ensin tehdään ne tummemman värin kohdat valmiiksi ja värjätään, ja sen jälkeen sitten mennään astettain niinku vaaleampaa väriä kohti. Tällaista yhtä kuvaa tehdessä, niin varsinkin siinä vaiheessa, kun tehdään ääriviivoja, niin sitä väriä lisätään hyvin usein ja pistoja tehdään aika vähän. Sitten kun päästään tällaiseen, että tehdään niin kun matalaa pistoa paljon ja tiheesti ja suuret linjat on jo tehty, niin siinä vaiheessa ei enää sitten sitä väriä niin usein enää lisää. Lisätään sitten karvokasta tänne reunoille silleen, että saadaan tuo pisteellä tehty ääriviiva vähän häipymään. Tässähän sitten helposti käy niin, että lähtee niin kun tunkemaan liian paljon sitä detaljia yhteen kuvaan, kun tää on niin kun kuitenkin pienkuva, ja siinä pitää saada nuo tommoset selkeät asiat näkyviin, just niinku varjostukset ja muut, niin monesti parempi on jättää se vähän niinku yksinkertaisemmaksi, kun koittaa vaan viiä sitä niin pitemmälle noihin yksityiskohtiin, että ne helposti sitten hukkuu tohon kokonaisuuteen. Tässä sitten puukkoa tehdessä tulee kiinnittää huomiota siihen, että täällä ei missään vaiheessa tätä sarvea pääse se hohkaluu esiin, koska se värjääntyy sitten mustaksi, kun laitetaan jotain öljyväriä päälle. Eli se pitäisi olla tää kauttaaltaan tämän sarven pintaa sitten, että siihen se väri ei ota. Ja nyt tää kuva on valmis, niin siihen laitetaan sitten pinnalle suojaamaan tällaista mineraaliöljyä, mikä kaupasta löytyy, vauvaöljy tai hoitoöljy tai vastaavalla nimellä. Tää voi halutessa laittaa useamman kerroksen. Tervetuloa tänne Lemin Tevaniemeen. Me olen Kemppaisen Otto ja teen täällä käsityönä puukkoja. Tämä puukkoinnostus on lähtenyt peruskoulun käsityötunnilta, että vuonna 2012 tehtiin siellä ensimmäiset puukot. Kemp Knives-firman on perustanut vuonna 2017. Ja siitä lähtien olen sitten tehnyt näitä puukkoja kaupallisesti. Suuri osa puukoista menee Saksaan ja Keski-Eurooppaan, mutta myös Yhdysvaltoihin menee tällä hetkellä paljon. Ja suomalaiset asiakkaat on käytännössä metsästäjiä. Tällä hetkellä on tehnyt vähän alle 300 puukkoa. Puukkohommat tulee tehtyä käytännössä loma-ajoilla, että opinnot vie tällä hetkellä suurimman osa ajasta. Minä suunnittelen nämä kaikki puukot käyttöön, mutta tällä hetkellä suurin osa näistä päätyy kumminkin keräilijöille ympäri maailmaa. Hienoin puukko, mitä on valmistunut, niin oli semmonen, missä oli terä tehty itse mosaikki Damaskuksesta ja siinä oli pähkinää kahvassa. Siinä meni älyttömän kauan tehdä sitä itse pelkkää terästäkin, kun se itse tuolla ahjossa Damaskukseksi jalostettiin. Tässä on nyt sitten valmiiksi niitattu puukko, joka jää odottamaan, että tuo liima kuivuu. Eli tässä on messinkiä, poronsarvea ja visakoivaa, ja se on tänne päätyyn sitten niitattu kiinni. Ja tässä on sitten vähän pitemmällä jalostettu puukko, että tässä on nyt raaka hiottu jo vähän muotoja ja näin. Nyt sitten hiotaan vaan hienommilla nauhoilla ja hienommilla. Pääosin käytän noissa kahvoissa suomalaista visakoivua. Ulkomaisista puista, pähkinäpuuta, vaahteraa ja tammea tulee sitten tilattua aika paljon. Nykyisin tulee paljon käytettyä stabiloitua puuta. Eli siinä puuhun on alipaineilla imeytetty tämmönen akryyli. Ja se sitten taas tekee sen, että se puu on tunteeton sään vaihteluille. Henkilökohtainen suosikki materiaaleista on
kumminkin koivun tuohi. Se on pehmeä ja pitävä kädessä ja hylkii likaa. Oikeastaan niin kuin luonnon oma high-tech-materiaali. Suosittelen kaikille puukontekoa ihan harrastuksena kokeilemaan, että tämä on todella monipuolinen käsityönlaji. Tästä tulee yhdisteltyä puutöitä, metallitöitä, kultasepän töitä sekä nahkatöitä.